Hyvä idea. No niin, neljä. Naatit punaisessa. Pois. Punainen pois. Ja näin. Hyvä, hyvä. Kakadu. Haastakaa. Kenka katso sitä, mikä kakadu. Kakadu heikko. Haastakaa. Oikee pensas. Ja kussa. Henkka nosta, nosta, nosta. Nosta. Hyvä. Oikee pensas, oikee pensas. Ei menny. Nyt meni yksi. Yksi pois. Se oli sen nousonainen, mikä tappoi. Pukkari tulee, pukkari tulee. Synnän ylös. Pukkari, pukkari, selkä, selkä. Lasi, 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 lasi. Pukkari yksi pois, toinen vielä. Toinen, toinen pois. Hyvä. Tule nurha. Lasi, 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 lasi. Nosta lasi. Vitu heikko. Pois. Ei ole vähän heikko. Piti olla. Mä koitan lämmin. En oo varma kerikin. Aalle! Mä oon aalle jo. Mä oon kans menossa. Kolme oikealta alle. Vili, please, vili, please. Oi, kolme vittu. Oikealta alle. Mä oon pukkari. Mäkin ton pukkari. No, mä oon alla pyörässä. Joo, mä sun, mä tuun. Odota vaan. Mä kuolin just. Pallo on vähän ovella, ota vaan. Mä oon kolme. Sä haastat tolleen. En ne tiedä. Mennään lipulipa. Joo. Kuka tietää? Hän ties. Mitä vittua? Se oli neljä. Lasi pois. Toinen lasi. Hyvä. Se matki yksi hetki sitten. Henkka kolme. Mä synnyn nopee. Yks. Hyvä. Mä synnyn vili. Ah, okei. Okay. Tää pitää olla takaa portais. Ah, joo. Mä synnyn B:lle. Kaks pois. Konsoli. Joo. En nähny enempää. Oikealla. Ei tää nolla, joo. Jep, pidetään. Jep. Oliks se spotti? Ei. Ei. Perskele. Vittu mä en näe mitään tällasesta. Lää puhallukseni. Tärkeä, tuleeko ne lasi? Ei, konsolin takana. Ei tuu kisaa. Keskän täysin siellä vittu. Konsoli vasen puolelle. Konsoli vasen puolelle. Juokseen, lähtee juokseen. Metropolille, metropolille tulee. Kato vielä sitä metroseinusta. Kaks kiskan takana. Mene metro! Yrittää hakea, pois! Kuoli lasi, älä kuole Henkka, nyt just hengi siellä. Lasin takana, ekos lasi. Nyt Henkka kolme, älä kuole, nyt kuoli sinne. Kaks. Mä oon se. Mä menen lasin. Joo, mä vaan. No, oikealla se, oikealla se. Sivuseinustalla. Yks konsoli sisällä. Kaks konsoli. Ampu mut lasin vieressä. Nosta Vili, Vili nosta, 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 nosta. Yks pois. Tapa yhden sinne. Konsoli siellä kaks. Metropoli yrittää taas. Okay. Hyvä, oikea kaks vielä. Nosta näin. Lasi yrittää. Slitti pois. Toinen pois. Toinen pois. Kaks pois lasi. Täällä on kaikki, konsoli siellä viimeis. Yks pois konsoli. Tää lisää. Yks pois. Nosti. Ei haeta niitä sitten, ei haeta sitten, niitä on kaikki vissiin sieltä. Sitten kaks siellä. Mulla ei käy vielä ihan kuten 70 kutia. Mulla on kaks lipasta vielä. Konsoli takkaa pois. Hyvä. Mä tipaan jälkeen nosta. Ei tos pysty. Vasen puoli savutti takaportot. Tulee tohon lähelle. Yrittää lasi, lasi tulossa. Ei saa, no. Henkka, tulee, kolme. Henkka. Kaks. Hyvä. Hyvä Vili. Haeta. Haeta vaan. Haeta. Joo. Mä voin mennä läpi. Mä menen oikealle talolle. Anna musta. Vasemmalle talolle. Vasemmalle kuuluu. Nyt se on jo kuteen missä. Vasemmalle. Sai mut vittu ties. Kaks tulee oikee. No. Mä toinkin mun kiti takas. 1% haista. Vai se olis vaan vasu? Mä voin myyrää täällä. Ampu smokin loman. Sinne lukkoon vaan. Sinne lukkoon vaan. Niille joutui se yksi jätti kattoo mua sieltä täällä. Kiskan takana yksi. Spotattu. No jaa. Kolme kiskan takana. En näe. Neljä kiskas. Neljä kiskas. Mä menen bensaa. Kaikki siin. Kaikki löydetty. Mä menen lipulle. Nyt pois. Ammu niitä kiskan takana olevia mieluun. En mä viitu. Saa mut.
Joo. Pois. Siellä on lisää, ne oli ihan lähellä. Lasi, Henkka, lasi. Mä sain sen. Hyvä. Kaksi pukkari. Toinen vielä nostaa. Pipetkää. Nosta. Kuinka nurra? Eikö siis tota masu? No, ihan miten vaan mä saan tän lipun kyllä. Saatko. Meanwhile in all flex. Ai jää, no siis. Lolps. Sai mut! Mä tulin selkeä, mä en jää yksi pois. Joo, tuu vaan. Kaks pois. Toinen pois. Kolme tontas. Vieläkö? Ei tosi. Olisiko alatiellä jos? Synny se. Varmasti minun on. Vasen puska. Okei. Keskellä. Tuu sitä selkeä. Myyrää siinä mun ruumiille, myyrää. Joo, matu. Mä kierrän. Pysynny spawnin. Pois. Se oli se. Nainen. Katto valmiiks! Mitä? Hyvä, mä. Sinnekö se? Heikko. Meni takasi. Se, ei se mene sinne lipulle, ne vaan pörrääsii vittu. Mä tuu se. Teidän kolmas se. Mä tip. Toinen vielä. Mä jäin yksi alla. Kolme siellä. Ainakin. Neljä siellä. Aa, vilkkuri. Siellä on yksi vaan alla. Syntykää sinne. Okei. Mä synny kans. Mä me aa. Ei mitään ajumisen alla. Ai siellä on kaksi. Okei, mä tuolla. Mä synny kans, Vili. Mistä se käppäin? No niin, pulkata. Kolme. Teillä. No lisää sinä automaatti. Olisiko se alhaalla? Mä oon automaatti. Mä käyn pöyttöön sotarit tältä. Päälle. Mä katon kyllä siihen oviakko. No mä ei, vit neljä. Pysy vaan siinä. Heti kun se tulee, niin mä räiskään sen. Tumma olin kanssa salatussa. Tulisiko oikein? Alhaalla kuuluu ääntä. Taisi päätä alas. Mä mihin? Ei vittu, älä sanoa, mä kävelin sinne. Okei. Se on siinä vielä. Ei ne huomas, perkele. Punainen yksi semmonen. Ne otti spawnit siitä. Hyppelee siinä, ja pelkää vittu. No sinne tää vili sit. No tää vettä. Tässä se hakee pois. Mennään hakee, mä tuun sinne. Pois. Mennä C-llä, siellä on korkeita yksi C-llä. Tullaan B-llä. Me vaan B-llä. Kaksi. B meni. Antees pakaa portti. Näkö A-llä vai B-llä? Mennään märkkä B-llä. Ylhäältä yrittää. Tuo mun suu. En mä tiedä, että synny aalle. Mä katon tän vasemmalle. Synny aalle meillä. Niin, mutta kun mennään peliin. Vielä. Saavaks te sen? Saadaan. Saan näin. Mä tuun. Siellä on kolme. Kolme tulos, joo. Mennään. Tää on lippu vaan. Se oli takaportaa viimeksi. Takaportaa. Heikko. Mä kerän pukkari pääty. Joo, mä vaan. Siellä on kaksi takaportaa. Vittu sain. Paska. Mä sun pois. Hyvä, siinä on hitti. Ei, se kääntyy ihan perässä. Hyvä. Siinä on kaikki, kaks on vikaa vielä. Mä lähden AP-l. Synny AL. Lähetään mun sun AP-l. Eikö mene seille, Henkka, mene seille. Okei, mä menen seille. Pois. Nyt mä lähden AL. Ne varmaan tulee D-plosta, mä voin sen katsoa. Mitä hittoa? Siinä on yksi. Pois. Tää pois. Tuonne pois. Se on ketään B-listä. No mennään. B-llä vaan. Ampu vasemmalta jo. Mun mielestä tonne alas taisi mennä yksi myyrä. Mennään kattu. Mä jään vähän perään. Ei vittu, ei saa. Tuu nostaa se. Vessassa on. Tuu nostamaan. Se oli etukiskassa. Yks. Oikea yks. Asi seinusta yks. Kaks pois. Oho, tuu junnus. No niin, mä tuun tänne kans. Kolme pois. Neljäs pois. Ai vittu, miks mä menin. Siinä on kaksi vielä, älä mee. Siinä on kaksi, molemmat konsoli takana. Se syntyy varmaan monta. Vaan hengissä kukkas. Henkka kolme. Sikun mä tuun valvoon. Perkki. Hyvä. Yks vasen seinusta. Nyt näyttää siltä, että ne valmistautuu hakeen. Okei,
Tulee yksi sinne oikealle. Tulee lasi yksi. Heikko. Tulee useampi. Tuli naatti tänne. Yksi pois. Lasi pois. Ah! Ampu mut koritetaan nostaa. Sain pensaa. Kuka hyppäs lasi? Minä. Okei. Okay. Nostaa Vili. Mä nostan sulle. Lasis nosti! Monet pois. Hyvä pallo. Kiska vasen puoli. Nostas pystyy. Älkää nosti, kun tulee yhtään kuteen. Älkää nyt kuoka sille yhdelle. Nostaanko tämän toisen roomi? Mulla on 20 pystyä pakkeja. Älä nosta, mulla ei kuteen. Paikat. Äkki. Henkka ei saman mielestä. Hän on siinä. Kolme oikea. Painu sen. En usko, että siinä on naatteja. Osu naatteja. Nyt ne alkaa tulla sitten naatteja. Vitu supres. Ei vittu, tuli. Heikka. Losi. Auttamaan. Ei ne kuollu. Tulu nostamaan takaisin päin. Konsoli. Joo, tulee. Tule läpi. Tää on monta. Ei vittu, ihan vitun monta. Mitä huusit nurre mua, kun Vallu oli siinä ovella? En mä ollu siinä Vallu ovella. Kuoli. Mä kuolin ovelle. Okay. Vallu kuoli lasiin. Nopeesti vaan takas. Alhaalla on jo. Menos seille, vasen. Kääntyi ympäri. Ah, mitä? Vasen pois. On useampi siinä. Tuli hakkeen. Vittoo. Kaksi alhaalla menos seille. Vielä nyt näet se 20 tiksuu, vittu. Oikealta. Mennäänkö me oikealta? Mennään. Kyllä. Mulla on savu. Näällä on repun meistä. Hyppää nyt vittu. Ei mitään kuin info. Tain yhden punaisen. Vessa heikko. Tavassa. Takaportal yks. Ei tuu, tos on heikko tos plakoniks. No toinenkin. Siinä on heikko. Nostalla. On kaks pitkä vaihaa. Nosta. Miks sä nostat? Pienmähän voi nostaa, mä ihan sopressa neutraa takaa. Joo, oikea juna pois, mut mua ampuu selkä. Takaporto tää. Joo, siellä on yksi. Mennään sitä vessa. Joo, on taas istu se. Pärä sansa lähetestä. Pois takaportalta. Toinen takaportalla. M-komi. Ei saatana, yks menee pukkari, kolme takaportta. Pukkari tulee. Haki mut monelta. Ei jos enkä tarvinnut mennä sinne niin pitkälle sieltä. Katsotaan, että ne ei tuonne vasempaa junaa. Oikealta. No niin, me ollaan nyt täällä. Pakaa portas tuli alas jo. Yks pois punainen. Hyvä. Missä se takaportas on? Takaportas on näin. Näytäpä, ei. Ammu kukkari päätöstä. Mennä hakee Henkka. Mä hyppään. Mä en näe sitä takaportas. Tapoiksi se? Hyppäs pois. Ammussa, pitää! Oho. Pukkarin päätös. Ampuko kadusta? Pukkarin päätös tulee. Onks kuolossa? Mene alas. Mitä nyt vittu Henkka? Joo. Ei tullu montaa hitmarkkeja sinulle läpi ennakkaan minne. Mennäänkö Valluu vai Zed? Mä oon siellä ainakin. Oikein juna takana yks. Oikein, jep, joo. Oikein juna pois. Vittu se on heikko. Takaporta on yks. Kaks oikein juna. Ja kääntyy ympäri ja ampumaan selkä. Se on tosi junas, nostavaa. Ei ihan kuollu, hitmarkkeja. Meillä ei oo painetta siellä oikealla. Nosta, älä ammo. Mä nostin sut. Mitä sitten tuli hitmarkki? Mitä te nyt vingutte? Vittu oikeat, please. Mä mentiin. Mentään. No. Siellä on kaksi ja molemmat juoksee karkuun kuin aropuku. Nyt mennään.
Ampu mut keskeltä, sit sun vieressä. Repentti pois. Mä en... Punahasta yks pois. Junan takana tappakas. Pois junan takana. Kiitos. Mä oon kolme edes portaissa. Kyllä mä oon kolme edes. Joo, niin siellä on. Se nostaa sylös. Tämä portaissa nousi lipulle, vasen pensas. Yksin. Oikee pensas. Nosta, nosta. Oikee pensas pois, kaks pois. Mä kuolen. Kukkari keski oli. Joo, yhä hengi. Kolme siinä takaportaiden takana. Meni alas. Alas tuli selkä, ota se. Pukkari Heikka, pukkari. Maso 2. Ja pankilla yksi. Ei, siinä on kolme keskellä. Se eilen menee jo yksi, mä synnyn sinne. Katsotaanko ylä? Kato vaala. Se eilen siinä junassa. Ei tule edes kilasista. Yks pois pukkara. Etuportas. Mennään nopeesti etuportas. Pukkaris pois yks. Mennäänkö? Mennään. Etuportassa yks. Passi! Jaa, kuolemaa. Siinä se on vielä. Kuolemaa. Pois. Toinen. Sillä on kaksi. Mun poraat ei keskellä liittyy. Kolme jätkää siin pankilla. Yhä passilla. Ja rauhassa. Punaiset tulee monta. Nopee, menkää, menkää! Se lähtee pois yks. No siellä. Vastanen. Pois. Ei voi. Pois siellä. Tää hänkkä rauhas nyt. Litsi on. Se nyt täytyy yhden mä tapoin tänne. Pois, hyvä. Mennään. Mitä voi olla 9, mä oon se puoli pois. Kaksi alipuoli. Okei, juna. Alaa kerta yks. Okei, juna. Mene vaan. Se tulee portaa tulos. Se isku sen. Pois. Se on repentti. Anna olla. Nosti kaksi. Ei saatana, kaksi sinne. Ei ne kuollu. Kaks oli alla. Sen on kolme peellä nyt. Ei oo ku yks on, kaks on CL. Tai yks peellä. Onks se vallu pukkaris? Ei ne vaan ma... Punan. Aha. Kysyt sinä. Sano Tennolle. Hyvä muhu, joka tulee punaas. Neljä tekee tänne pois. No mä tuun sinne. Mä oon ne yks. Hoidetaan. Alhaalla on varma. Miks sä... Bukkari se kaks heikkoa. Ei se oo tulossa sieltä mihinkä. Tällä menee. Ampuko kaks. Miksi? Aha. Passa edellä takaa. Ne hakee punaisen nyt kaiken. Kuolin taas seinän taks. Miks? Me ollaan punaisessa. No mut meidän pitää pistää etuportu paikkoon. Yks pois, saa yhden siitä. Klassikopil hisseillä. Siinä on Heikka, älä mee! Ne sain. Ai meillä oli yks. Tulee alas. Etuporta tuli vasta tulos. Sen tinkin saa mee. Ootetaan nyt sitten tässä. Jaros. Sieltä pukkarista ei oo mikään kiire, meidän pitää ensin päästä sen hisselle. Oottakaa siellä punaisessa. Jumalauta. Henkka muu. Usko oli. Yli tähän. Mä tuun perästä. Mä menee vähän. Oi. Miks tuu? Joo, odota, ei oo kiire. Nyt mennään. Mut se on se. Pukkari pois yks. Etu paras pois. Mä aina antaa sen vielä. Tää nostetaan. Takaportaiden päälle. Pukkaris yks vielä. Mennään. Yks vielä. Takaportaat pois. En saanut. Yks pukkaris. Pois. Hyvä. Herra nyt. Eikä. Mä mellasin vastaan.